Sen takia, että äitille tulee hyvä mieli. Ja anna vähän kukkia välillä. Kun vie meidät mummolaan tai hampparilla. Osaa tehdä tosi hyvin noita lettuja. Että äiti pelaa munkaan uutta. Ja mustakin sain kivääri. Se keittää kaikenlaista, mistä mäkin tykkään. Se on taitava kattaan pöytää. Leipomisessa. Se tekee hyviä ruokia meille. Äiti aina auttaa mua, jos mä teen jotain maalausta, niin äiti auttaa tekemään sitä. Tukasta. Sillä on kulmakalvat. Nämä on tällaisia, mitkä auttaa toisia. Jos ei vaikka öydä mitään. Hyvää äitienpäivää!